Tervetuloa Dokkarikanavan pariin. Tällä kertaa seikkaillaan... Voi vittu. Siinä oli sun seikkailu. Ja tervetuloa mun Egyptin reppureissulle mukaan, jonka tein vuonna 2021. Tavoitteena oli päästä katsomaan klassisimmat paikat Egyptistä, ja niitähän löytyi. Mutta hieman eri fiilikset niistä kyllä jäi, mitä odotin alun perin. Tavoitteena oli nähdä Kairon, Kisan ja Sakkaran alueen pyramidit. Käydä suorittamaan Sharm el Sheikhissä Open Water-sukelluskortti, jotta pääsisi ihastelemaan kunnolla koralleja. Ja lopuksi vielä käydä Luxorissa kuninkaiden laaksossa. Matkahan meillä alkoi Suomesta, josta lensimme Saksaan ja siellä oikaisimme nopeasti jalat yhden yön verran. Siitä sitten Egyptin Hurghadaan ja asiat alkoi ottaa hieman jänniä piirteitä heti. Kun lentokoneesta päästiin ulos, niin ensimmäiseksi tultiin kieltämään kaiken näköjen kuvaaminen sakonuhalla. Ja yhtäkkiä piti myös ostaa viisumi lentokentältä, vaikka virallisten sivujen mukaan sitä ei tarvittu. Mutta minkäs teki? Myös ostamani kännykkäliittymä ei lähtenyt millään toimimaan lentokentällä, jotenka ei lähtenyt oikein vakuuttavasti homma käyntiin. Seuraavaksi suuntasimme sitten yöpaikalle, mikä olikin melkoinen all-inclusive-hotelli. Veikkaan, että tällainen ratkaisu jää kyllä viimeiseksi kerraksi. Siinä sitten makoitiin yksi päivä altaalla ja päätimme lähteä sen jälkeen tsekkaamaan lähistön huudit ja käydä varamassa yksi snorklausretki, jotta pääsimme ihastelemaan koralleja. Ensimmäiseksi otimme suunnaksi suuren moskeen Al-Minan, mutta se oli valitettavasti vaan kiinni. Jotenka suunnitelmassa oli seuraavaksi lähteä katsastaan läheinen satama. Ja sitten ollaankin mennyt Hurghadan satamaan katsoa, miltä satama näyttää. Kyseessä ei ole siis rahtisatama, vaan yleinen turistisatama. Ei muuta kuin töppöstä toiseen eteen ja käydään tsekkaamassa, mitä sieltä löytyy. Satamasta ei oikein löytynyt muuta kuin överiveneitä, ja ehkä parasta anti oli kuitenkin niin kutsuttu 9D-elokuvasali. Sehän oli tietenkin pakko katsastaa, koska siellä pyöri Vaaraiden kirouselokuva, ja vielä huikeilla 9D-efekteillä. Leffatuokion jälkeen pyörsimme vielä satamassa hieman aikaa, mutta eipä oikein mitään mielenkiintoista löytynyt, paitsi tämä todella komea kameli. Sitä sitten tuli vähän aikaa rapsuteltu ja ihmeteltä, että onpa siisti elukka. Ja otimme vielä uudelleen kohteeksi Al-Minan moskeijaan. Sitten päästäänkin vihdoinkin tänne moskeja-alueelle. Käytiin tässä päivämää, mutta oli kiinni ja sitä sen jälkeen keksyimmekin rantaa. Nyt kerran katsoa, että vihdoinkin päästään tänne moskeijan sisälle. Ei päästy vieläkään sisälle, mutta saatiin esiten mukaan. Aika vähän löytyisi tietoa, mitä yritettiin katsoa tuosta, mutta tämä on avattu 2012. Saa nähdä, tullaanko vielä uudelleen tätä koittamaan vai eikö. Mutta seuraavaksi taas matka jatkuu. Olemme kerkineet olemaan vasta 2 päivää Egyptissä ja monta kertaa oli jo koitettu huijata. Ja taas tuli säätöä eteen. Olimme tilanneet Uber-palvelusta taksin. Kyseinen taksi väitti olevansa Uber-lähettämä kuski, mutta kävikin ilmi, ettei ollutkaan. Ja hintakin oli 10-kertainen. Jotenka ei auttanut kuin hypätä taksista pois ja alkaa selvittämään, mistä oli taas kysymys. Ja muutama paikallinenkin liittyy vielä selvittelemään asiaa. Uber. خلاص لا ما خلوه اوبر هاو ماتش اوبر هاو ماتش اوبر siinä sitten tarpeeksi kauan sohlatessa pääsimme jonkunnäköiseen yhteisymmärrykseen ja hyppäsimme takaisin taksiin kyytiin. Ja taksia veti tietenkin lämmän tiskiin. Oho. Olikin äsken erikoinen tuleminen tuolta satamalta poispäin. Tilattiin Uberi, tuli taksi, mikä väitti, että oli Uberi, mutta ei ollutkaan. Sitten tuli kina, sitten hypättiin autosta pois, sitten tuli paikallisia sohlaavaa siihen. Sitten kaikki sohlas,
Ja sit loppujen lopuksi sovittiin ja tultiin tänne niinku Hotskalle päin. Sitten oli kaasu niinku ihan kypäl pohja. Sit ajettiin niinku Hotskan ohi. Sit sille ei vitsi, että minne se vie meitä, että äkkiä stoppi, että me mentiin ohi jo. Sit se pistikin pakin päälle ja perutti tästä niinku pääkatua sitten pitkin taaksepäin ja sitä hotellia eteen. Ja sit kaikki olikin ok ja sit me tipattiin häntä kuitenkin. Semmonen paluumatka takaisin. Illalla käytiin vielä katsomassa hotellin tarjoavan tanssiesitys ja pongasimme pari kisumirriä. Sitten päivä koitti, jolloin lähdettiin veneretkelle. Agendana oli päästä katsomaan koralleja ja käydä tutustumassa pariin saareen. Päivä oli todella aurinkoinen, mutta tuuli yltyi saman tien aika kovaksi, kun päästiin satamasta pois. Tämä epäilytti hieman, koska snorklaus kuulemma tapahtuisi avomeressä. Ja eihän siinä sitten loppupeleissä oikein hyvin käynytkään. Mutta ensin tsekataan tämä lunkisaari. Sitten tultikin Orange Bayhin. Käydäs kattoo, mitä löytyy. Ainakin tuulee ihan törkeä kovia. Merivello on aika hyvin. Aika makeen näköinen mesto. Ei voi muut sanoa. Ei muuta kuin kohti rantaa seuraavaksi. Eikä lähdetä kastaa varpaita. Mereen. Ei se ollutkaan niillä, mitä mä toivoin. Vesi oli siis oikeasti todella viileitä ja saarella oli todella vähän ihmisiä. Johtui kuulemma koronasta ja siitä, että lämmin turistikausi oli jo päättynyt. Ja se kyllä piti todella paikkaansa, ainakin se, että lämmin kausi oli päättynyt. Mereltä puhaltavassa tuulessa oli jo selvästi talven tuoma viileys mukana, jotenka tällä kertaa taisi kyllä jäädä uiminen tekemättä. Jotenka päätin koluta kuitenkin saaren läpi. Se olikin semmonen Orange Bay, elikkä seuraavaksi vaan töppöstä toiseen ja lähdetään tonne takas paatille päin, koska siellä odottaa seuraavaksi lounas. Makee mesta kyllä, ei voi mitään muuta sanoa. Harvi vaan, että tänään tulee ihan jäätävän kovin. Olisin ehkä muuten käynyt uimassa. Mutta nyt seuraavaksi kamat niska ja paatille. Vaihdettiin vielä vähän ajatuksia kapteenin kanssa yleisestä maailmasta ja merestä. Lupaili, että korallit ovat todella upeita siihen paikkaan, minne ollaan menossa. Pahoitteli kyllä vielä tuulista ja kylmää säätä, mutta eihän se kapteenin vika ollut. Katos vaan, törmättikin delfiineihin, tai ei törmätty niihin, vaan nähtiin niitä. Että tässä muutaman kerran mennyt jo veneen ympäri, mutta vähän vaikea saada kuvan, kun tuppaavat aina menemään uudelleen veden alle. Kato, jos saadaan napsittua niitä videolla. Sitä aletaan päästäkin snorkkelipaikkaan, eli seuraavaksi taas kumipuku päälle ja ei muuta kuin mere. Katso, mitä sieltä löytyy. Aika suuret odotukset kyllä itsellä. Olipas nää korallit kauniita ja kaikki oli todella paljon kaloja. Ainut haittapuoli oli todella kova merenkäynti. Oma kokomaskisnorkkeli osoittautui todella huonoksi näin kovassa merenkäynnissä. Aallot löivät ilmaaukon helmen koko ajan kiinni, joka sitten esti hapensaannin kokonaan. Mutta niin oli muillakin hankaluuksia. Kova aallokka ja virtaus vei voiton osasta matkustajista ja laivan kapteenin piti tulla pelastamaan heidät. Olivat joutuneet taistelemaan aallokkaa vastaan ja monenvoimat olivat jo loppuneet. Aika kuumottava tilanne. Veteen heitettiin myös pelastusköysi, jonne myös sitten itse tartuin. Ja liuun siinä sitten oman aikani. Onneksi kuitenkin kaikki saatiin laivaan turvallisesti takaisin, joksikin aikamoisen säädön jälkeen.
Oho, mikä tyrsky ja mylväys niin sanotusti. Oltiin tuossa äsken snorklailemassa ja itsellä oli aika kummoisia vaikeuksia, koska täällä on niin monen aallokko. Täällä on jo niin kuin valkopäätä jo, mutta ihan törkeä hienot korallit oli, mutta toi mun sukellusmaski meni koko ajan niin kuin tukkeeseen, kun siellä on se poiju, mikä pitäisi pitää sitä auki, kun aallot hakkas koko ajan, niin oli vähän vaikea välillä hengittää. Ja siellä oli muutenkin tilanne päällä, kun oli pieniä muksuja. Aikamoinen kaos oli ja onneksi kaikki pääsi kumminkin laivaa takas. Ja nyt ilmeisesti koitaan etsiä joku tuulittomampi paikka, mutta näyttää kyllä pahat siltä. Täällä on aika hyvät tyrskyt käynnissä. Ei muuta kuin otetaan arska ja ihmetellään lisää ja katsotaan, päästäänkö vielä kurkkaamaan. Mut korallit oli pirskati hienoja. Sen verran mitä kerkisi katsomaan sen räpiköinen yhteydessä. Eikä siinäkään sitten vielä kaikki. Hotskalle päästyämme, kuntoni alkoi menemään todella huonoksi. Mikään ei pysynyt enää sisällä ja siinä menikin sitten seuraat pari päivää vähän oksennellessa ja ripuloidessa. Sitten kävi vielä semmoinenkin homma, että ylitäettiin hotellia. Sitä ei ilmeisesti ole. Ei löydy Google Mapsista taksikuskeja tiedä, missä se ollaan. Nyt mä liikenneympyrä tämmöisessä pienellä sivulla ja yritän etsiä sitä paikkaa. Et voi olla, että hypätään vaan tässä ulos ja raavitaan päätä. Ja rahaakaan ei muuten ole, koska ajateltiin, että nostetaan ne tästä hotellin vierelle, mutta eihän täällä ole hotellia eikä automaatteikaan. Ja löytyisihän se. Vähän aikaa pyöritti ympäri ja sit se löytyisi. Vähän on erinäköinen mesta kuin viimeksi. Nyt näkään näyttää tutumilta mestalta. Kummassa aikaa kyllä kestää ja paikassa on pölyä kyllä niin paljon, että mahtaako edes olla edes käytössä. Jaa, tovi on odoteltu ja ketään ei vielä missäkään. Muutama paikallinen käynyt tuossa ohi ja sanonut, että nobody. Ja nyt tuli sitten yksi ihminen tuolta ja rapis vähän aikaa päätä ja alkoi soittamaan ainakin paikkaa. Katsotaan, kuin käy. Ja taas oli printatulle paperit käyttöön. Eli aina printit mukaan. Koronatodistukset ja noin. Ei niin kuin hyväksytty kännykän kautta, vaan pitää olla paperiversio ja sitten muutakin tepsyä. Kuikas muutenkaan koko päivän mennyt tuossa sängyssä maailmassa ja tää käymässä oli ihan törkeä kylmä. Sitten äsken käytiin sen verran liikkeelle, että meikä sai ostettua vähän banaania ja mehua. Litra mehua pysyy sisällä. Mutta ei siinä vielä kaikki. Meillä on ilmalämpöpumppu tää kämpässä. Pysyttiin se plus 2-5,5, kun lähdettiin pois. Nyt kun tultiin takaisin, täällä on varmaan plus 5 astetta, eli se on puhallut superkylmää ilmaa tuolta. Enkä siinä vielä mitään, täällä oli päivämään kylmä. Tuossa ikkunoiden välissä on sellaiset sormenvenevät reijät. Ja yöksi on taas luvattu se 8-10 astetta. Niin. Ja sitten tulee pumppu toimi, niin voi hitto, että tulee kyllä kylmällä. Ei ole hyvä. Tämmösen, eikä pistä päiväpulkkaa ja Kari sänkyy. Noin ikkeä. Sitten onkin 2 päivää vedetty sängypohjaa ja syöty vaan about 4-5 pikkubanaania, 1,5 litraa mehua ja nyt on semmoinen tunne, että uskaltaan lähteä syömään. No niin, oikeastaan eka kerta kun päässyt vähän tsekkailemaan silleen paremmassa kunnossa miltä täältä näyttää, niin vaan tämän makeen näköinen mesta. Kyseinen pikkupizza juurikin kaivoi kuvettaa, niin 45 Egyptin punnalla, eli suomeksi 2,54 €. Saas katsoa, pysyykö sisällä. Ja kas, toi äskeinen video, minkä mä kuvasin sitä moskeja, niin siihen edes tietenkin oli sitten hallinnon rakennus. No, sit kun oltiin syöty ja päästiin pois ja lähdettiin kävelemään kujalla, niin siellä 2 tyyppiä juoksi meidän perässä. Ja se toinen oli niistä, kun se niin kuin kysyisi, että tiedätkö mä tuon kappaleen, mikä sieltä moskeasta tuli. Mä sanoin en ja sitten hän sanoisi, että no nyt tiedät, että kiitos. Ja sitten kiitteli häntä, mutta se toinen mies tosiaan oppasi kujametkin. Ja sitten ne olikin agentteja ilmeisesti, mitkä vartioivat sitä hallinnon rakennusta, mitä mä kuvasin. Eli moskea oli sen takaa. No. Siitä sitten mukaan ja
Niitä oli kaksi jätkää siellä, sitten siinä hallinnon rakennuksessa odotti kaksi vai kolme tyyppiä pihalla ja otti meidät vastaan. Ja sitten vietiinkin isohefen luokse ja sit huoneeseen, ja missä oli äijä tuiman näköinen äijä niin kuin lipaston takaa odottelemassa. Ja toinen ukko siinä sohvalla söi kanaa ja ruokaa sormia. Sitten pari tyyppiä oli sohvalla ja istumassa. Sitten alkoikin niin kuin kuumotus, että miksi sä kuvasit rakennusta. Ja sitten tajusin, että ei saakille, että oliko toi edessä oleva sit hallinnon rakennus. Ja niinhän se sitten tietenkin oli. Siinä oli aikamoista selittämistä, että se oli oikeasti niin kuin se moskeijan takia, minkä takia mä niin kuin kuvasin sitä. Ja sitten piti näyttää passeja, visaleimoja ja kertoin, missä me ollaan ja miksi me tullaan tänne ja ketä me ollaan. Ja sitten kun mä olin selittänyt ne kanssa toisella tyypillä, ketä siinä on syömässä sitä kanaa, niin sielläkin mä joutuisin selittää samat asiat vielä tonne sille pääjehefelle, mikä siellä kattelee raapis päätään. Siinä tarpeeksi kauan, kun kertoisi vaan totuutta ja raapis päätään, niin sitten päästiin pois. Olipas kyllä melkoinen kuumotus. Siitä suorilta sitten tänne hotskalle takaisin niin sanotusti vaihtaa kalsarit. Simmonen, eli pitääkin katsoa vähän minne päin tämän kameran näköä ja suutaa. Seuraavassa jaksossa suutamme Sharm el-Sheikhiin, jossa käydään piipahtamassa vanhassa Egyptissä, turkkilaisessa moskeijassa. Itse käyn myös suorittamassa Operwaten sukelluskorttia ja pääsen ihmettelemään meren syvyyksiä. Sitten piti vielä käydä nostattamassa fiiliksiä aavikolla, pienellä huristuksella ja kamelin ratsastamisella. Näin sitten aletaan päästä mestoille. Kolmen turvatarkastuksen jälkeen ensimmäinen kysytään, ketä ollaan, ja sen jälkeen ostetaan liput ja sen jälkeen vielä armeijan turvatarkastus, että päästään kansallispuistoon. Spengotti vielä repu läpi.